Salossa on erittäin monipuolinen ympäristö erilaisille yrityksille. Meillä on monipuolista palvelualaa, meillä on teollisuutta, meillä on maaseutuyrittäjiä, erittäin paljon cleantech-alaa ja nämä kaikki tukee tietysti toisiaan. Ja meillä Salossa on hyvin paljon yrityksiä, eli me ollaan hyvin yritystiheä alue ja meillä on pitkät perinteet yritystoiminnalle. Sen lisäksi me löytyy alueelta erittäin paljon osaavaa työvoimaa ja ennen kaikkea on tärkeää myös, että työvoima löytyy myös harrastusmahdollisuuksia. Kaupunki toimii alustana yritykselle ja pitää huolta siitä, että olosuhteet yrityksen menestykselle on olemassa. Me käymme paljon vuoropuhelua eri yritysten kanssa ja yritämme omalta osaltaan sitten auttaa heitä menestymään. Salo tarjoaa monipuolisen yritystoimintaympäristön, jossa laadukkaat asumisvaihtoehdot ja viihtyisä ympäristö tukevat niin yritysten kuin asukkaidenkin hyvinvointia ja kasvua.